niin, ja täällä sitten ollaan muuttamassa tätä munkki EVP:tä nyt tänne Appelahan. En ole täällä ennen käynytkään. Tää oli aika hyvä matkaa tänne tänne Myanmaria, eli Dan Changia kohti. Tultiin melkein semmonen varmaan 70-80 kilometriä. Tuossa on vieressä tuollainen juomapaikka ja sitten tässä on näillä tämän EVP-munkin appivanhemmilla sitten tässä tällainen ruokapaikka. Aha, siellä onkin kipsissä käsi. Ja siinä on EVP-munkin aikaansaannos. Pieni tyttönen. Silmät on kuin sarkanapit. Niin. Totisena katsoo, kun ei ole nähnyt pitkähän aikaa. Tässä kävi nyt niinku melkein niinku muinaisen Vaasahamuuton kanssa, niin melkein tässäkin tapauksessa oli enemmän muuttajia kuin muuttotavaraa. Siinä on EVP-munkin mopo ja muut tavarat on vissiin jo muutettukin tänne. Katsotaan vähän minkälainen ravinteli täällä oikein on. Tässähän on ihan klassinen niin kuin muovituolipaikka ja täällä on ihan kaapis ihan juomatkin. Täällä on ihan täällähän on vaikka mitä, Singhaa, Leoa ja Changia tietysti, eli kaikki nämä paikalliset ja Honkkaria ja Aukhaota ja keittiö on vissiin nyt sulkeutunut, onko tää sitten niinku lounaspaikka enemmänkin. Mutta tällaiseen paikkahan tultiin käymään. Mielenkiintoista nähdä vähän näitä kulmakunnan juttuja. Sinne vai? Mopotuotannon suojahan. Tässä on tällaiset liukuovisysteemit. Tässä on hetkinen 1, 2, 3, 4, 5, 6 pöytää. Eli tässä on sellainen 30 paikkaa. Tuossa vieressäkin jonkinmoinen ruokapaikka sitten. Tää on niinku ison tien varrella, mutta täällä pikkuisen sivu. Jaha, siinä serkukset tekee tuttavuutta. โอ้ยหอมตายเลยโอ้ยหอมไม่ไหวแล้วเซอร์กูเลย vähän pusua ไข่มันเยอะจังไข่มันเยอะจังวะ siellä tuli jonkun sortin myyntivankkuri kanssa. Vaan kipsikädessä töitä tehdään, eihän tuo kipsi sitä estä. Aha, siinä joku paikallinen Beatles tuli kans tuollaisella Hondan retaleella ostoksille. Tässä on niinku vissiin kahvia, tuollaista jääkahvia ja muita juomia tarjolla tuossa paikassa. Siinä on sitten vissiin tämä appivanhempien auto. Joo, minun mielestä se on niitten, eli se on ihan varma. Mutta. Tällaisessa paikassa nyt ollaan ja varmaan tässä hetki aikaa viivähdetään ennen kuin kotioppaille lähdetään. Siellä jäikin hiihdo kesken.
että täältä tähän.